Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän uuden videon pariin. Tässähän on kuulkaa kerta kaikkiaan käynyt sillä tavalla, että tässä on vierähtänyt useampi päivä, kun mä olen julkaissut viimeksi täällä YouTubessa. Itse asiassa melkein viikko tulee tässä täyteen ja syyhän tähän on se, että mulla on ollut ihan henkilökohtaisia kiireitä. Tulevat projektit hieman työllistää mua tällä hetkellä, ja toki olen tehnyt vierailuja toisiin podcasteihin, kuten esimerkiksi Mikko Kempen podcastiin tuossa tiistaina, joten tsekkahan ihmeessä noita muitakin haastatteluja ja ulostuloja. Me käytiin Kristallipuolueen puheenjohtaja Juho Lyytikäisen kanssa erittäin hyvä keskustelu politiikkaan liittyen, joten käyhän katsastamassa sekin näiden mun videoiden lisäksi. Ja tällä hetkellähän Suomen uutismediaa hallinnoi hyvin pitkälle tuo Ukrainan sota ja tämä vilkkaana käyvä NATO-keskustelu. Totta kai vaalit tuo oman lisänsä tähän suomalaiseen uutiskeskusteluun tällä hetkellä. Ja mähän olen sanonut monesti, että mä seuraan myös muiden maiden medioita ja erittäin paljon yhdysvaltalaista uutismediaa. Ja musta on erittäin mielenkiintoista, millaista jälkipyykkiä tuosta koronapandemiasta käydään tällä hetkellä yhdysvaltalaisessa uutismediassa. Ja mun piti tehdä tämä video itse asiassa jo pari päivää sitten, mutta mä en kertakaikkiaan ennättänyt tätä tekemään. Ja 27. päivä helmikuuta julkaistiin New York Post-sanomalehdessä ihan äärettömän mielenkiintoinen kirjoitus. Ja mähän nyt pohdin erittäin paljon, että käynkö mä sen kirjoituksen läpi englannin kielellä vai käännänkö mä sen suomeksi. Ja minähän tein sillä tavalla, että minä käänsin tuon koko artikkelin suomen kielelle ja luen sen tässä teille. Ja käydään sitten läpi tuota artikkelia enemmänkin jälkikäteen ja saatan ottaa pienet kommentit tuonne myös väliin. Ja nyt totta kai tähän alkuun on hyvä muistuttaa, että jos tämmönen koronajälkipyykki on sun mielestä tärkeetä, niin nakkaa tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja jätä toki lähtiessäsi kommentit tähän videoon ja laita tää video jakoon. Mitä ajatuksia sulla heräsi ja millä tavalla tätä jälkipyykkiä tulisi nyt käydä? Ja niin kuin ehkä osa suomalaisista tietääkin, niin New York Post on erittäin arvostettu sanomalehti. New York Post on 13. vanhin Yhdysvalloissa julkaistava sanomalehti ja vanhin niistä, jotka ovat ilmestyneet jatkuvasti päivittäin. Maaliskuun lopussa 2007 lehti oli yksi Yhdysvaltain 10 suurimmasta sanomalehdestä. Ja New York Postissahan julkaistiin tämmöinen kirjoitus, jonka kirjoittaja on Marty McCurry, MD, MPH ja John Hopkinsin yliopiston professori. Ja mä mietin todella paljon, että kuinka mä kääntäisin tämän artikkelin otsikon suomen kielelle, ja mä päädyin tällaiseen ratkaisuun kuin 10 asiantuntijoiden esittämää myyttiä koronasta, jotka on nyt kumottu. Ja lähdetään käymään tätä professori McCurryn artikkelia läpi. Viime viikkoina arvostettujen tutkijoiden julkaisemat analyysit ovat paljastaneet totuuden terveysviranomaisten toiminnasta korona-aikana. Suurimman osan ajasta he olivat väärässä. On esitetty, että terveysviranomaiset toimivat parhaan ymmärryksensä mukaan antaessaan suosituksia sen perusteella, mitä tuolloin tiedettiin. Käytettiin niitä tietoja, joita oli käytettävissä. Ei. He olivat väärässä. He kieltäytyivät muuttamasta ohjeistuksiaan uusien tieteellisten todisteiden perusteella. Kun tutkimus ei tukenut heidän linjauksia, he hylkäsivät sen ja sensuroivat vastakkaiset mielipiteet. Samaan aikaan CDC, Centers for Disease Control and Prevention, julkaisi omia virheellisiä tutkimuksiaan aikakausilehdessään MMVR:ssä. Terveysviranomaiset levittivät aktiivisesti väärää tietoa, joka maksoi ihmishenkiä ja vahingoitti peruuttamattomasti yleistä luottamusta lääketieteeseen. Tässä on 10 asiaa, joissa he johtivat ihmisiä harhaan. Ja tämä on kuulkaa huima lista. Lähdetään käymään tätä läpi. Ensimmäinen väärä tieto.
Luonnollinen immuniteetti tarjoaa heikon suojan. Rokotteen tarjoama immuniteetti on parempi. Tiedelehti Lancetin tutkimuksessa tarkasteltiin 19 maassa suoritettuja 65 merkittävää tutkimusta luonnollisesta immuniteetista. Tutkijat päätyivät lopputulemaan, että luonnollinen immuniteetti oli vähintään yhtä tehokas suoja koronaa vastaan kuin otettu rokotussarja. Itse asiassa tieteelliset tiedot olivat olemassa koko ajan. 160 luotettua tutkimusta, vaikka näiden tutkimusten tulokset rikkoivatkin Facebookin väärää tietoa koskevaa käytäntöä. Vuonna 430 ennen ajanlaskumme alkua tapahtuneesta Atenan kulkutaudista lähtien on havaittu, että tartunnasta toipuneet henkilöt olivat suojassa vakavalta tautimuodolta, jos he saivat kyseisen tartunnan uudelleen. Tämä oli lähes jokaisen lääkärin havainto koronapandemian 18 ensimmäisen kuukauden aikana. Useimmilla amerikkalaisilla, joiden työnteko estettiin, koska heillä ei ollut koronarokotteita, oli jo vasta-aineita, jotka neutraloivat viruksen tehokkaasti. Väärä tieto numero 2. Maskien käyttö ehkäisee koronatartuntoja. Ja tästä itse asiassa kirjoitti ihan täällä Suomessa Helsingin Sanomatkin erittäin mittavan artikkelin. Cochrane-katsauksia pidetään lääketieteen arvovaltaisimpana ja riippumattomimpana tutkimusaineiston arviointina. Viime kuussa julkaistussa erittäin arvostetun Oxfordin yliopiston tutkimusryhmän laatimassa katsauksessa todettiin, että maskit eivät vaikuta merkittävästi koronatartuntojen määrään. Kun CDC:n johtajalta Rochelle Walenskilta kysyttiin tästä katsauksesta, hän vähätteli sitä ja väitti, että se oli virheellinen, koska siinä keskityttiin satunnaistettuihin kontrolloituihin tutkimuksiin. Juuri tämä oli katsauksen suurin vahvuus. Satunnaistettuja tutkimuksia pidetään näyttöön pohjaavan lääketieteen kultaisena standardina. Jos kaikki se energia, jonka terveysviranomaiset käyttivät koululaisten maskittamiseen, olisi kanavoitu lasten ylipainon vähentämiseen kannustamalla heitä ulkoiluun, olisimme edistäneet huomattavasti enemmän koululaisten terveyttä. Väärä tieto numero 3. Koulujen sulkeminen vähentää koronan leviämistä. CDC jätti huomioimatta eurooppalaiset tutkimukset koulujen auki pitämisestä useimmiten ilman mitään maskipakkoja. Tartuntaluvut eivät eronneet toisistaan, kuten Espanjassa ja Ruotsissa tehdyt tutkimukset osoittavat. Väärä tieto numero 4. Rokotteen aiheuttama sydänlihastulehdus on harvinaisempi kuin tartunnan aiheuttama sydänlihastulehdus. Terveysviranomaiset vähättelivät huolia rokotteen aiheuttamasta sydänlihastulehduksesta eli myokardiitista. He vetosivat siihen, että tutkimukset oli suoritettu huonosti. Useat hyvin toteutetut tutkimukset osoittivat päinvastaista. Nyt tiedämme, että sydänlihastulehdus on 6-28 kertaan yleisempi koronarokotteen jälkeen 16-24-vuotiailla miehillä. 10 000 lapset saivat todennäköisesti sydänlihastulehduksen koronarokotteesta, jota he eivät olisi edes tarvinneet. Väärä tieto numero 5. Nuoret hyötyvät tehosterokotteesta. Tehosterokotukset vähensivät sairaalahoitoja vanhemmilla riskiryhmäläisillä, mutta koskaan ei ollut näyttöä siitä, että ne alentaisivat koronakuolleisuutta nuorilla terveillä ihmisillä. Luultavasti tästä syystä CDC päätti olla julkaisematta tietojaan alle 50-vuotiaiden tehosterokotettujen amerikkalaisten sairaalahoitomääristä, kun se julkaisi samat luvut yli 50-vuotiaiden osalta. Valkoisen talon painostus suositella tehosterokotuksia kaikille oli niin kova, että FDA:n 2 parasta rokoteasiantuntijaa jätti viraston vastalauseena suosituksille ja kirjoitti murskaavia artikkeleita siitä, miten tutkimustiedot eivät tukeneet nuorten ihmisten tehosterokotuksia. Väärä tieto numero 6. Rokottautumisvelvoitteet lisäsivät rokottautuneiden määrää. Ja ehkä Suomessa lähimpänä tätä rokottautumisvelvoitetta oli tuo koronapassin käyttöönotto ja totta kai sote-henkilöstöä koskeva tartuntatautilain pykälä 48a.
Presidentti Biden ja muut virkamiehet vaativat, että rokottamattomille työntekijöille annettaisiin potkut riippumatta heidän riskitekijöistä tai heidän luonnollisesta immuniteetistaan. He vaativat, että sotilaat erotettaisiin viroistaan kunniattomasti ja sairaanhoitajat irtisanottaisiin keskellä henkilöstökriisiä. Ohjeistus perustui teoriaan, jonka mukaan rokotukset vähentävät tartuntoja, käsitykseen, joka on myöhemmin osoittautunut vääräksi. Senkin jälkeen, kun oli laajalti tunnustettu, että rokotukset eivät vähennä tartuntoja, kyseiset ohjeistukset pysyivät voimassa ja pysyvät voimassa edelleen tänä päivänä. George Masonin yliopiston tuoreessa tutkimuksessa kerrotaan yksityiskohtaisesti, miten rokottautumismääräykset yhdeksässä suurimmassa yhdysvaltalaisessa kaupungissa eivät vaikuttaneet millään tapaa rokotusmääriin. Niillä ei myöskään ollut vaikutusta tartuntalukuihin. Väärä tieto numero 7. Wuhanin laboratoriosta peräisin oleva virus on salaliittoteoria. Google myönsi tukahduttaneensa laboratorion vuototermillä tehtyjä hakuja pandemian aikana. National Institutes of Healthin johtaja Francis Collins väitti ja väittää edelleen, ettei hän uskonut viruksen olevan peräisin laboratoriosta. Todisteet kuitenkin viittaavat siihen, että virus on peräisin laboratorion vuodosta. Kaksi erittäin tunnettua virologia ehdotti tätä tohtori Anthony Faucille tammikuussa 2020 pidetyssä kokouksessa, jonka hän kutsui koolle pandemian alkuvaiheessa. Fox Newsin Brett Bayerin haltuunsa saamien asiakirjojen mukaan he kertoivat Faucille ja Collinsille, että virusta on saatettu manipuloida ja että se saattaa olla peräisin laboratoriosta, mutta muuttivat sitten yhtäkkiä mielipidettään julkisissa kommenteissa muutama päivä sen jälkeen, kun olivat tavanneet NIH:n virkamiehet. Virologit saivat myöhemmin lähes 9 miljoonaa dollaria tohtori Faucin virastolta. Väärä tieto numero 8. On tärkeää saada toinen rokoteannos 3 tai 4 viikkoa ensimmäisen annoksen jälkeen. Oli selvää jo keväällä 2021, vain muutamia kuukausia rokotteen käyttöönoton jälkeen, että rokotteen antaminen 3 kuukauden välein vähentää komplikaatioita ja lisää parhaiten immuniteettia. Pidempi rokotteiden antoväli olisi pelastanut enemmän ihmishenkiä, koska amerikkalaiset joutuivat säännöstelemään rajallisia rokotevarastoja epidemian huipulla. Väärä tieto numero 9. Varianttirokotetta koskevat tiedot olivat kristallinkirkkaita. Tohtori Ashish Jha sanoi, että varianttirokote hyväksyttiin käyttämällä 8 tutkimushiiren tietoja. Mielestäni todisteet ovat kristallinkirkkaita, ettei nuorten pitäisi saada varianttirokotetta. Se olisi myös säästänyt monet lapset sydänlihastulehdukselta. Ja väärä tieto numero 10. 1/5 ihmisestä saa long covidin. CDC väitti, että 20% koronatartunnoista voi johtaa long covidiin. Isossa Britanniassa tehdyssä tutkimuksessa kuitenkin havaittiin, että vain 3% koronapotilaista oli 12 viikkoa kestäviä jälkioireita. Mikä selittää tämän? On usein normaalia, että sairastamisen jälkeen on useiden viikkojen ajan lievää väsymystä tai yleistä heikkoutta, varsinkin kun on taudin aikana ollut passiivinen ja syönyt huonosti. Näiden tapausten kutsuminen long covidiksi on virheellistä. Hämmästyttävintä kaikessa CDC:n ja terveysviranomaisten antamassa väärässä informaatiossa on se, että he eivät ole koskaan pyytäneet anteeksi sitä, että he ovat pitäneet kiinni suosituksistaan senkin jälkeen, kun on käynyt selväksi, että he olivat väärässä. Hyvien tietojen puuttuessa terveysviranomaiset valitsivat tiukan holhouksen tien. Nyt he kiistävät olleensa väärässä, vaikka monet tutkimukset osoittavat, että he olivat väärässä. CDC:n olisi ainakin kerrottava totuus ja FDA:n olisi lisättävä koronarokotteisiin varoitusmerkintä, jossa ilmoitetaan selvästi se, mitä nyt tiedetään. Anteeksi pyyntö olisi paikallaan niiltä, jotka johtivat meitä harhaan. Se olisi ensimmäinen askel luottamuksen palauttamiseksi terveysviranomaisiin. Martin McCurry, MD, MPH, on professori Johns Hopkinsin yliopiston lääketieteellisessä tiedekunnassa ja Price We Pay -kirjan kirjoittaja.
että tällainen artikkeli. Ja tämä jälkipyykkikeskustelu, mitä nyt käydään, niin se on saanut hyvin vähän, josko ollenkaan, tilaa suomalaisessa mediassa. Ja kuten tuossa videon alkupuolella lupasin, niin mä otan nyt tähän loppuun vielä omat kommenttini tähän kinkkiseen ja monimutkaiseen aiheeseen. Monet ihmiset hän sanoo, kun mäkin teen tämänkaltaisia videoita, että mitä näistä nyt enää jauhamaan, että se koronahan oli ja meni. Kyllä, korona-aika meni, mutta se oli poikkeuksellinen aika ihmiskunnan historiassa. Ja meidän pitää nyt tässä kohtaa pystyä katsomaan, mitä tuona aikana tapahtui. Monetkaan ihmiset, jotka eivät kyseenalaistaneet koronatoimia tai tätä harjoitettua koronapolitiikkaa millään tavalla, eivät pysty käsittämään sitä henkistä stressiä, minkä minä ja monet muut kaltaiseni ihmiset kokivat tuona aikana. Tosiasia on se, että oli äärettömän henkisesti stressaavaa, kun esimerkiksi se koronapassi otettiin käyttöön ja minulta esimerkiksi estettiin mahdollisuus ottaa takeaway kahvi mukaani kahvilasta. Ja tämä perustui ihan täysin mielikuvitukseen, koska jo siinä kohtaa tiedettiin, että nuo rokotteet eivät estä tartuntoja, eivätkä estä ketään tartuttamasta tuota koronatartuntaa eteenpäin. Ja hullunkuristahan tässä on se, että minä ja monet muut olemme perustaneet oman argumentaatiomme tieteeseen. Mutta kuten tässä professori McCurry toteaa, niin kaikki nämä eriävät mielipiteet, eriävät tutkimukset lakaistiin yksinkertaisesti maton alle ja sosiaalisen median alustoilla kiellettiin kaikki eriävä keskustelu dis- ja misinformaationa. Ja minun mielestäni on äärimmäisen tärkeää, että me pystytään nyt katsomaan noita kipeitä tapahtumia. Se vihamielisyys, mikä täällä yhteiskunnassa oli rokottamattomia ihmisiä kohtaan, oli aivan uskomaton. Minä perehdyin tähän kyseiseen virukseen ja näihin rokotteisiin ihan siitä syystä, että itse olen riskiryhmäläinen. Seurasin tätä rokotekehitystä ja totesin, että siellä vedetään aika lailla mutkia suoriksi. Minulla oli itselläni mahdollisuus ottaa tuo piikki jo joulukuussa 2020, mutta totesin, että en tee sitä tämänhetkisen tutkimustiedon valossa. Ja nyt nämä asiat alkavat nousemaan pinnalle ja nyt meidän pitäisi pystyä katsomaan sitä, mitä tässä on tapahtunut. Koska jos me painetaan tämä asia villasella eikä me pystytä katsomaan noita äärimmäisiä käytäntöjä, mitä tuossa harjoitettiin, niin me ei opita yhtään mitään. Minulle pelottavinta oli nähdä se, kuinka median manipulaation alla normaalit järkevät ihmiset voi alkaa käyttäytymään hirviömäisesti. Se stressi, mihin me niin sanotut rokottamattomat ihmiset jouduttiin, oli niin kamala, että se oli viedä minultakin terveyden. Minä olin palaan loppuun sen henkisen stressin alla, mitä minä koin. En tiennyt, kuinka pitkään pääsen enää töihin, mikä minun tulevaisuus tulisi olemaan. Se tilanne oli saatanallinen, suomeksi sanottuna. Ja mä olen käyttänyt tällaista hauskaa vertausta, että ihan niin kuin mä olisin jäänyt parin naapurin kanssa hissiin jumiin. Ja kun se hissi on jumissa siinä kerrosten välissä, niin toinen niistä naapureistani alkaa panikoimaan ja toiselle rupeaa iskemään nälkä. Ja kun me ollaan oltu siellä hississä jumissa ehkä tuommoinen 15 minuuttia, niin tämä nälkäinen naapurini rupeaa juttelemaan sille pelokkaalle naapurille, että pitäisikö meidän syödä tuo launonen, jos et täältä ei päästä ulos. Ja totta kai alussa minä otan sen täytenä vitsinä. Mutta se tunnelma siellä hississä alkaa tiivistymään ja kiristymään. Ja mä rupean huomaamaan, että nää ei heitä vitsiä. Että ne on ihan tosissaan syömässä minut tositilanteen tullen. Ja jossain vaiheessa hissin ovi aukeaa ja siellä on huoltoyhtiön kaveri.
Ja sen jälkeen koko tilanne laukeaa ja kaikki on taas normaalisti. Mutta minun on hyvin vaikea unohtaa sitä tilannetta. Ja jos minä yritän ottaa tämän puheeksi sen nälkäisen naapurini kanssa, että olitteko te oikeasti syömässä mut, niin se kuitataan hanskan heitolla, että mitään noita vanhoja enää muistelemaan. Onhan se nälkä kellä tahansa joskus. Ja mua hirvittää se, että kun mä oon nähnyt tuommoisessa paineisessa stressitilanteessa, että miten ihmiset toimii, niin mua ei vakuuta tällä hetkellä mikään siitä, että tämä kaikki ei voisi toistua uudelleen. Ja niin kivuliasta ja tuskallista kuin se on, niin meidän pitää pystyä katsomaan tätä korona-aikaa. Ja mäkin toivon, että mä tällä videollani löytäisin uusia katsojia. Mulla on totta kai paljon vakiseuraajia, jotka katsoo mun sisältöä. Mutta mä haluaisin nyt löytää uusia ihmisiä, ja mä toivon, että laitat tää mun video jakoon sun ystäville, että mahdollisimman monet ihmiset näkis tän videon ja heräis ajattelemaan sitä, mitä tässä 3 vuoden aikana on tapahtunut. Koska ainoastaan katsomalla niitä kipeitä tapahtumia, katsomalla tätä median harjoittamaa propagandaa, asiantuntijoiden harjoittamaa aidosti misinformaatiota, me voidaan oppia jotain ja ymmärtää asioita. Ja tähän loppuun voin sanoa itse disclaimerinä, että minä en esitä näitä asioita. Minä luen New York Postin artikkelin, jonka on kirjoittanut Johns Hopkinsin yliopiston professori. Ja tämmöinenkin artikkeli, kaikki tämä mitä mä olen tällä videolla sanonut, olisi ollut syy poistaa tämä video YouTubesta vielä vuosi takaperin. Ja mä suosittelen, että katsokaapa tuolta Myytin kertojat -kanavalta, jota hallinnoi Thomas Viren, heidän tyhmyyden rovion maskikeskustelu, joka on ollut syy poistaa se vääränä medikaalisena tietona se video vuonna 2020. Meidän pitää ymmärtää, millaista sensuuria tässä on käytetty tämän keskustelun suitsimiseen tiettyyn suuntaan ja miten vaarallista se on, että eriävät mielipiteet estetään. Ja päätän tämän videoni keskusteluun, joka tuli vastaan Twitterissä. Siellä räppäri Zubi kirjoitti tällä tavalla: "When will everybody admit that the whole COVID-19 pandemic response was a scam?" Eli vapaasti suomennettuna, milloin kaikki myöntävät, että koko COVID-19-pandemian torjunta oli huijausta. Ja Twitterin uusi omistaja Elon Musk, josta voi olla montaa mieltä, vastaa tähän: "It's coming." Eli se on tulossa. Ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin päätän tämän videon. Ja totta kai, mulla on tähän loppuun sulle pieni pyyntö. Jos tämä on sun mielestä tärkeä aihe, jos tämä on sun mielestä tärkeä keskustelu, niin nakkaa tälle mun videolle yläpeukkua, ota tämä mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa, jotta mahdollisimman monet ihmiset tavoittaa tämän viestin, ja jätä totta kai lähtiessäsi kommentit, mitä sä ajattelet tästä kuluneesta 3 vuodesta, tästä COVID-19-pandemian torjunnasta. Mitä tästä opittiin vai opittiinko yhtään mitään? Mä haluan kovasti kiittää, että sä olet katsonut tämän mun uuden videon. Ja tähän loppuun totean tuttuun tapaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!